Siunausta kaikille. Mukava olla täällä. Viimeksi oltiin täällä helmikuussa, jos oikein muistan, niin helmikuun siinä alkupuolella. Että on tuossa kuukausia vierähtänyt aikaa. Mutta nyt me ollaan täällä ja mukava nähdä teitä kaikkia. Sanan kohta löytyy täältä Sakarian kirjasta 3. luvusta ja luen tästä jakeesta 1 eteenpäin. Ja hän näytti minulle ylimmäisen papin Joosuan seisomassa Herran enkelin edessä ja Saatanan seisomassa hänen oikealla puolellaan häntä syyttämässä. Ja Herra sanoi Saatanalle, Herra nuhdelkoon sinua Saatana, nuhdelkoon sinua Herra, joka on valinnut Jerusalemin, eikö tämä ole kekälle, joka on tulesta temmattu. Ja Joosua oli puettu saastaisiin vaatteisiin, ja hän seisoi enkelin edessä. Niin tämä lausui ja sanoi näin niille, jotka seisoivat hänen edessänsä. Riisukaa pois saastaiset vaatteet hänen yltänsä. Ja hän sanoi hänelle, katso, minä olen ottanut sinulta pois pahat tekosi, ja minä puetan sinut juhlavaatteisiin. Minä sanoin, pantakoon puhdas käärälakki hänen päähänsä. Niin he panivat puhtaan käärälakin hänen päähänsä ja pukivat hänet vaatteisiin, ja Herran enkeli seisoi siinä. Ja Herran enkeli todisti Joosualle sanoen, näin sanoo Herra Sebaot, jos sinä vaellat minun teilläni ja hoidat minun säätämäni tehtävät, saat sinä myös tuomita minun huonettani ja vartioida minun esikartanoitani, ja minä annan sinulle pääsyn näiden joukkoon, jotka tässä seisovat. Varmaan jokainen teistä olette pessyt pyykkiä. Ja tiedätte sen, että jos peset valkoista pyykkiä, valkoisia paitoja, lakanoita, jotakin valkoista, ja sinne joukkoon eksyy sitten yksikin joku vaikkapa pikimusta sukka tai joku muu värillinen vaate, niin tiedätte miten siinä voi käydä. Se koko valkeiden vaatteiden pyykkikasa voi värjääntyä ikävästi. Joskus sitä on poiminut omasta pyykkikoneesta vaaleanpunaisia vaatteita, sun muu eri värisiä. Kun on tullut sinne sekaan, joskus vahingossakin, jäänyt joku ja ne värjääntyy äkkiä siellä samassa koneessa, kun ne pyörii. Ja valkoiset vaatteet pitää pestä erikseen ja mielellään vielä sellaisella valkaisuaineella. Muuten ne ei enää ole sellaisia puhtaan valkoisia. Ja valkoisten vaatteiden kanssa on muutenkin se ongelma, että jos sulla on puhtaan, hohtava valkoinen vaikkapa paita, niin sehän on tyylikäs ja hieno. Mutta siinä näkyy pienen pienikin tahra. Ei tarvi paljon mitään olla siinä, kun se jo näkyy, se erottuu siitä valkoisesta niin hyvin. Tai lakanassa, tai verhossa, pöytäliinassa. Kun se on hohtavan valkoinen, puhdas, siinä ei tarvitse olla kuin pieni tahra, niin se erottuu siitä. Ja jos me mennään tähän hengellisiin valkoisiin vaatteisiin, mistä tässä Raamatun kohdassa puhutaan, niin kyllä se niin on, että vaikka kun me uskoon tullaan ja me saadaan synnit anteeksi Jeesuksen sovitustyön kautta ja saadaan ne ikään kuin valkoiset vaatteet, saadaan synnit anteeksi, niin kyllä tässä matkan varrella käy niin, että me sellaisessa elämän rummussa pyöritään, jossa on aina kaikenlaista muukin väristä mukana, että kyllä ne vaan ne meidän matkavaatteet nuhraantuu, ne likaantuu, ne tahraantuu, ne harmaantuu. Ei sellaista uskovaista olekaan, joka uskoon tultuaan taivaaseen asti vaellettuaan tämän matkan, pärjäisi niin, että ei kertaakaan tarvitse niitä vaatteita välillä pestä. Ja niitä ei pestä pesukoneessa, vaan ne pestään ainoastaan Jeesuksen verellä. Jumalan valo paljastaa, kuinka nuhrusia ne meidän vaatteet lopulta on, kuinka tahrasia ne meidän vaatteet on. Pyhän Hengen valo. Mulla on sisko, jolla on 5 koiraa. Ja 5 isoa koiraa. Ja voitte kuvitella sitä, että kun huussollissa on 5 koiraa, niin sitä aina vähän koiran karvaakin irtoilee pitkin poikin. Ja sen takia mun siskon yksi parhaimpia ystäviä onkin tarraharja. Aina kun se on lähdössä kauppaan tai kylille, niin
silloin tarraharja, millä se yrittää sitten putsata niitä vaatteita. Ne likaantuu. Ja se voi vielä siellä kotona omasta peilistä näyttää ihan hyvältä se vaate. No ei tää nyt pahaa, mutta sit kun sä menet sinne kaupan loisteputkilampujen alle ja näet sieltä jostain järkyttävän isosta peilistä itsensä ja tajuat, että kauhea, tässä on näitä karvoja vielä, nämä on ihan likaset nämä mun vaatteet. Samalla tavalla se Jumalan valo, Pyhän Hengen valo paljastaa sen, missä kunnossa oikeasti ne meidän matkavaatteet on. Kuinka paljon niihin on tarttunut matkapölyä, tahroja, likaa. Joskus käy niin, että me saatetaan ajatella, että meidän matkavaatteet on ihan kunnossa. Mutta kun me tullaan oikeasti Jumalan eteen, tullaan oikeasti siihen Pyhän Hengen läpivalaisuun, niin me tajutaan ihan samalla tavalla kuin ne kaupan loisteputkivalot armottomuudessaan paljastaa, että sittenkin on sitä likaa, koirankarvoja, tahraa, niin samalla tavalla niissä meidän matkavaatteissa siinä valossa näkyy, Pyhän Hengen valossa näkyy sellaisetkin tahrat, mitä me ei olla itse edes välttämättä huomattukaan. Yksi mukavimpia kotitöitä minusta on se, kun pesee lakana pyykkiä ja laittaa ne ulos, kesällä ulos narulle kuivumaan. Se, kun saa levittää ne puhtaat lakanat sinne ja ne raikkaassa tuulessa kuivuu itsekseen. Se on yksi semmoisia mukavampia kotihommia. Ja kuinka ihanaa onkaan mennä nukkumaan puhtaisiin lakanoihin. Tai laittaa juuri pesty puhdas vaate päälle, jossa ei ole vielä tahran tahraa. Se tuntuu puhtaalta, se tuoksuu raikkaalta. On kiva lähteä liikkeelle. Samalla tavalla, kun me saadaan oikeasti polvistua välillä aika ajoin sinne Jeesuksen ristin juurelle ja pyytää syntejämme anteeksi, pyytää oikeasti sitä veren puhdistusta niihin meidän matkavaatteisiin, niin se semmoinen likaisuus, mitä me tunnetaan, mitä väistämättä tapahtuu tässä elämän matkan varrella, niin se on ihana tunne, kun saa kokea sellaista puhtautta Jumalan edessä. Mutta se vaatii sitä, että me uudelleen ja uudelleen mennään sinne ainoalle puhdistuslähteelle, missä voi tulla sellaiset tahrat puhtaaksi. Ja se on Jeesuksen ristin juurella. Kaikki me täällä elämän reissulla rähjäännytään enemmän tai vähemmän. Elämän rummussa pyöritään ja harmaannutaan ja matkavaatteet pikkuhiljaa kerää niitä tahroja. Ja niin kuin mä aikaisemminkin jo sanoin, niin aina sitä ei edes tajua, miten paljon on voinut likaantua ennen kuin sitten vertaa siihen ottavan puhtaaseen. Tiedätte ne valkoiset teepaidat, joita olette pitänyt valkoisina, mutta sitten kun tulee se uusi puhdas teepaita sieltä kaupasta, vertaatte niitä, niin siinä huomaa, että kylläpä tämä toinen, tämä vanha, onkin itse asiassa jo aika harmaa ja pinttynyt. Sitä ei välttämättä huomaa, jos ei ole sitä vertailukohtaa. Ja sitä voi joskus näissä uskon asioissakin pikkuhiljaa ajautua siihen, että ei tajuakaan, että on lähtenyt jo vähän niin kuin liian kauas, lähtenyt jo vähän etääntymään. Tässä Raamatun kohdassa puhuttiin tästä käärelakista ja joidenkin lähteiden mukaan, niin tällaisissa käärelakeissa oli sellainen teksti, jossa otsakoriste, jossa luki Herralle pyhitetty. Ajatelkaa sitä tunnetta, kun puetaan niihin puhtaisiin vaatteisiin. Laitetaan vielä se käärelakki päähän, missä lukee Herralle pyhitetty. Ja ajatelkaa, että meillä jokaisella on ihan oikeasti oikeus mennä sinne uudelleen ja uudelleen. Joosua oli ylipappina silloin profeetta Sakarian aikaa ja se edusti koko kansaa. Edusti sen koko kansan tilaa tämä, mistä kerrotaan täällä, että Joosua oli puettu saastaisiin vaatteisiin ja hän seisoi enkelin edessä. Joosua ei edusta tässä pelkästään itseään, vaan niin kuin tähän aikaan ne ylipapit, ne edusti koko kansaa. Ja tämä kuvaa sitä koko kansan tilaa, Israelin tilaa. Mutta vaikka tämä kuvaa tässä Raamatun kohdassa Israelin tilaa, niin se kuvaa
myös meitä kaikkia. Ja tässä lukee näin, että saatana seisomassa hänen oikealla puolellaan häntä syyttämässä. Saatana on syyttäjä. Ja me jokainen ollaan aina välillä siinä tilanteessa, että saatana pääsee syyttämään meitä. Ja on myös niin, että yleensä sillä on siihen jotakin syytä. Niin kuin tässäkin oli oikeasti syytä. Siinä kansassa oli syytä. Saatana etsii sen kyllä ja se on valmis syyttämään. Ja täällä laulettiin tästä Suomen kansasta, niin kyllä me Suomen kansanakin nyt ollaan siinä pisteessä, että tällä kansalla on ne saastaiset vaatteet. Me ollaan siellä kansana Jumalan edessä ja saatana syyttää meitä. Ja oikeasti tällä kansalla on saastuneet vaatteet. Eikä ole mitään muuta tietä kuin parannuksen teko ja palaaminen Jumalan tykö. Jos sä ajat liikenteessä autolla, vaikkapa vierassa kaupungissa, niin yhtäkkiä voit valita vahingossa jonkun väärän tien tai kaistan. Ja saatat huomata, että se on vaikkapa yksisuuntainen. Sieltä ei yhtäkkiä vaan käännytäkään takaisin. Sä oot ajanut väärää suuntaa, mutta sä et pääsekään kääntymään. Samoin me voidaan joskus mennä Jumalan suunnitelmalta tieltä johonkin ihan toiselle tielle. Me voidaan joskus ajautua sinne vähän puolivahingossa. Joskus me tehdään se tietoinen valinta. Ja mitä pitemmälle me mennään sitä väärää tietä, mikä ei ole se Jumalan suunnittelema tie, niin se vaikeampi on kääntyä sieltä takaisin. Ja sä voit ajatella, että sieltä vaan koska vaan käännytään takaisin. Mutta se ei välttämättä olekaan niin helppoa. Et sä sieltä yksisuuntaiselta kaistaltakaan välttämättä löydä pitkään aikaan sitä kohtaa, mistä sä voit kääntyä takaisin oikeasti. Samalla tavalla, mitä pitemmälle ja kauemmas me mennään, vaikka me ajatellaan, että kyllä tästä vielä voi kääntyä takaisin, niin ei se olekaan välttämättä niin helppoa. Mitä kauempana me ollaan, sitä vaikeampi on enää kääntyä takaisin, sitä pitempi matka on palata takaisin sille Jumalan tarkoittamalle tielle. Täällä puhutaan siitä, että näin sanoo Herra Sebaot, jos sinä vaellat minun teilläni ja hoidat minun säätämäni tehtävät, jos sinä vaellat, tähän sisältyy lupaus, mutta siihen sisältyy myös kehotus. Siinä on siunaus kätketty siihen, että noudattaa sitä Jumalan antamaa tehtävää ja kulkee sillä Jumalan valitsemalla tiellä. Ei voida uskovinakaan vaeltaa ihan miten sattuu ja viisveisata siitä, miten me tätä tietä kuljetaan. Pikkuhiljaa voidaan lipsua ja ajautua kauemmaksi, etääntyä, harmaantua ne matkavaatteet ikään kuin huomaamatta. Ja sitten alkaa pikkuhiljaa se paatumuksen tila tulla, eikä me enää tajuta omaa tilannettamme ja tilaamme. Ja näin mun mielestä myös Suomen kansalle on tapahtunut ja tapahtumassa pitkälti, että eihän tämä kansa edes huomaa, miten kauas nyt on ajauduttu sellaisista asioista, missä on joskus tämä kansankin kesken oltu paljon paremmassa jamassa. Parannuksen teko edellyttää sitä, että me oikeasti tiedostetaan se, että meidän pitää kääntyä takaisin, meidän pitää palata takaisin. Ja vihollinen kiristää otettaan, se haluaisi, että sä meet yhä kauemmas. Se haluaisi, että tämä kansa menee yhä kauemmas Jumalasta. Ja tällä hetkellä on menossa sellainen taistelu, että oikeasti meidän uskovien on oltava tosi tarkkoina, koska meistä ja meidän tilasta taistellaan. Saatana taistelee, Jumala taistelee ja meidän itse tulee tehdä se valinta, että ihan oikeasti kenen puolella me ollaan. Vai ollaanko me sellaisella harmaalla alueella, että vähän niin kuin puolella ja toisella tilanteen mukaan. Nyt on se aika niin kuin valita ja seisoo sillä puolella, millä kuuluu seistä ja pysyä siinä niin kuin vahvana. Me ei pysytä siinä vahvana yksin,
me pysytään siinä vahvana ainoastaan niin, että me pysytään lähellä Herraa. Ja että me pysytään lähellä toisiamme myös uskovina, seurakuntina, tuetaan toisiamme. Moni uskova tällä hetkellä nukkuu, ei ole valveilla, ei ole hereillä. Moni on hukannut sen oman tehtävänsä ja jopa jotenkin sen oman uskonsa tietyllä tavalla, se on jäänyt sinne taka-alalle. Armo ei ole tarkoitettu peitteeksi syntien päälle, vaan antamaan voimaa nousta jälleen ja lähteä parannuksen tielle. Meidän tulee nostaa ja tukea toinen toistamme, rohkaista, ei syyttää, vaan rohkaista ja nostaa, koska vaan armo on se, minkä pohjalta me jaksetaan ponnistella eteenpäin. Jos sä itsekin huomaat jo, että nyt sä oot väärällä tiellä tai väärien asioiden parissa, sä oot lähtenyt luisumaan kauemmas Jumalasta, niin ei sua auta se, että sua painetaan lisää lyttyä. Vaan eniten auttaa silloin se, että sä koet sen, että sulla on vielä mahdollisuus. Ja sä saat tukea siihen, että sä käännyt ja palaat takaisin. Saatana syyttää meitä ja monesti me itsekin syytetään itseämme. Jopa sellaisista menneistä asioista, virheistä, erehdyksistä, synneistä, mitkä me ollaan oikeasti saatu jo anteeksi. Niin kuin vanhassa laulussa sanotaan, uskotaan syntimme anteeksi Jeesuksen veressä, niin se, että meidän täytyy silloin myös uskoa ne synnit anteeksi, kun me oikeasti ollaan menty sinne Jeesuksen ristin juurelle, pyydetty anteeksi, niin uskoa myös, että me ollaan saatu ne anteeksi. Ja jos on jotain ihmistä vastaan rikkonut, ja jos se mahdollista on, niin totta kai myös koittaa korjata niitä asioita. Mutta se on myös valintakysymys. Joskus syyllisyydessä rypeminen, itsesäälissä rypeminen ja itseensä, että minä en ole mitään, mentaliteetti, niin se antaa sellaisen tekosyyn olla siellä kaukana Jumalasta ja olla pois palvelupaikalta. Siitä voidaan ottaa jopa sellainen tekosyy, että en minä, ei minusta ole mihinkään. En minä kumminkaan pysty, en onnistu, olen huono, tuo mua ajat uhkaa vain. Ei sekään auta. Joskus ihmiset on tällaisessa syyllisyyssyndroomassa niin kuin nilujaa kiinni. Että ei ne usko, että ne on saanut anteeksi. Ei ne usko, että on mahdollista mennä eteenpäin. Ja sitten voi olla niitä ihmisiä, jotka hyvin mielellään muistuttelee meitä meidän menneistä virheistä, synneistä, kompastumisista, lankeamisista, asioista. Ja ne jaksaa niitä tuoda esille. Ja silloin on vaikea sieltä ihmisen lähteä nousemaan ja kääntymään tai mennä ja kasvaa uskossaan, kasvaa palvelutehtävässään. Että on näitä ääripäitä. Tai joko ollaan niin kuin ikään kuin siellä syyllisyydessä, ettei enää osata tulla sieltä pois, tai sitten on se ääripää, ettei et viis veisataan enää yhtään mistään ja vaelletaan ihan miten sattuu. Ne on molemmat huonoja vaihtoehtoja. Luen vielä täältä Jesajasta 61. luku ja jakeesta 10 eteenpäin. Minä iloitsen suuresti Herrassa. Minun sieluni riemuitsee minun Jumalassani, sillä hän pukee minun ylleni autuuden vaatteet ja verhoaa minut vanhurskauden viittaan yljän kaltaiseksi, joka kantaa juhlapäähinettä niin kuin pappi, ja morsiamen kaltaiseksi, joka on koruillansa kaunistettu. Täällä puhutaan jälleen tästä juhlapäähineestä ja uskon, että siinä viitataan tähän samaan asiaan, tähän Herralle pyhitetty. Me ollaan jokainen, joka tulee uskoon ja joka haluaa tätä uskontietoa vaeltaa. Ja tullaan siihen Jeesuksen ristin juurelle asioittemme kanssa parannusta tekemään, syntejämme tunnustamaan. Niin me ollaan niitä, jotka puetaan vanhurskauden vaatteisiin, jotka saamme sen päähineen, juhlapäähineen. Jotka ollaan kelvollisia Jumalalle. Ei itsemme takia, vaan Jeesuksen työn takia. Ja sen takia on tärkeää, että me mennään sinne. Meillä on lyhyet tilivälit Jumalan kanssa ja ihmisten kanssa. Parannuksen teko parantaa meitä. Se on meille parannukseksi, parantumiseksi. Ja toinen toistamme tukien
Jeesuksen lähellä pysyen, rukoilleen, me pystytään palaamaan ja kääntymään. Jos on asioissa, joissakin asioissa sellaista tilannetta, että se on tarpeen, Pyhä Henki paljastaa niitä. Luen vielä uudestaan tämän jaejakson täältä. Minä iloitsen suuresti Herrassa, minun sieluni riemuitsee minun Jumalassani, sillä hän tukee minun ylleni autuuden vaatteet ja verhoaa minut vanhurskauden viitaan yljän kaltaiseksi, joka kantaa juhlapäähidettä niin kuin pappi, ja morsiammen kaltaiseksi, joka on korullansa kaunisten. Rukoillaan yhdessä. Kiitos Herra siitä, että sä haluat muistuttaa meitä siitä, että se lähde on auki, se on tänäänkin auki. Kiitos Herra siitä, että vaikka meistä kukaan ei selviä tällä matkalla tahraamatta vaatteitansa, niitä matkavaatteitansa, niin kiitos Herra siitä, että me saadaan tulla sinne sun lähteelle, puhdistuslähteelle, peseytymään, pesettämään ne matkavaatteet. Kiitos Herra siitä, että kaikki tämä pohjautuu ei meidän tekoihin, vaan Herra sinun tekoosi, siihen suurimpaan ihmeeseen, mitä on ikinä tapahtunut, sun ristin kuolemaan ja sovitukseen, niin että me voidaan olla Herralle pyhitettyjä, sinun tähtesi Jeesus. Kiitos Herra siitä, että saadaan siunata tätä kansaa. Herra, sinä näet tämän Suomen tilanteen ja Herra, sinä olet huolissaan tästä tilanteesta. Kiitos Jeesus siitä, että me saadaan rukoilla tämän kansan ja tämän maan puolesta. Kiitos Jeesus siitä, että me saadaan rukoilla kaikkien seurakuntien, kaikkien uskovien puolesta. Auta Herra meitä pitää lamppumme kunnossa, lamppumme palamassa. Ja auta Herra meitä niin, että me voitais pysyä kirkkaina, voitais pysyä lähellä sinua. Kiitos Jeesus siitä, että haluat jokaista ystävää täällä tänään siunata erityisellä tavalla. Ja kiitos Jeesus siitä, että sinä et vaadi meiltä sellaisia asioita, mihin me ei sinun kanssasi yhdessä pystyttäisi. Kiitos Jeesus, että me saadaan kuitenkin levätä Kristuskalliolla, me saadaan levätä sun armossa, sun rakkaudessa. Kiitos Jeesus siitä, että sinä pidät huolen omistasi. Ja kiitos, että saadaan kaikki tulla Herra tänään sun eteen, oikein viipyä Herra sun kasvojen edessä. Ja tarkastella sitä, missä kunnossa ne meidän matkavaatteet on. Kiitos Jeesus, että jäät ihan jokaista siunaamaan. Jeesuksen nimessä on veressä. Aamen.
usein sekoittui. Ja alas vieri tuoden kärsimyksen kautta vapauden on siinä syy, miksi tänään elää saa. Ja kahleet kaikki katkaistiin, ei kuolemalla ole valtaa, sen todistaa verihaavat Jeesukseen, poisen ristin juureen, näin hoippuen viimeisin voimin, tulen verisen ristin juureen, ja tiedän entinen jää nyt antaa kaiken anteeksi saa. Sovitettu kaikki syntini muun, pois pyyhitty on menneisyys. Poisen ristin juureen, näin hoippuen viimeisin voimin, tulen verisen ristin juureen ja tiedän en. Ja aloittaa uudestaan. On sovitettu kaikki syntini muun, pois pyyhitty on menneisyys. Rauhaa ihan kaikille. Tosiaan puoli vuotta on kulunut siitä, kun viimeksi ollaan täällä oltu ja nyt ollaan tässä. Mä luulen, että mä menen nyt suoraan itse asiaan. Ilmestyskirjan toisesta luvusta Efeson seurakunnalle kirjoitetaan näin. Ilmestyskirjan toinen luku ja jakeesta yksi eteenpäin. Efeson seurakunnan enkelille kirjoita, näin sanoo hän, joka pitää niitä seitsemää tähteä oikeassa kädessään ja joka käyskentelee seitsemän kultaisen lampunjalan keskellä. Minä tiedän sinun tekosi, vaivannäkösi ja kestävyytesi. Tiedän myös, ettet voi sietää pahoja ihmisiä ja että olet koetellut niitä, jotka sanovat olevansa apostoleja, vaikka eivät ole, ja olet havainnut heidät valehtelijoiksi. Sinulla on kestävyyttä ja paljon olet kärsinyt minun nimeni tähden, etkä ole väsynyt. Mutta se minulla on sinua vastaan, että olet hylännyt ensirakkautesi. Jae 7. Jolla on korva, se kuulkoon, mitä henki sanoo seurakunnille. Sen, joka voittaa, minä annan syödä elämän puusta, joka on Jumalan paratiisissa. Erästän koronan aiheuttama tuho. Mä en ole 4 kuukauteen saarnannut yhtään ainutta saarnaa koronasta, nyt on saanut 3 niitä. Erästän koronan aiheuttamista tuhoista joidenkin ihmisten kohdalla ja joidenkin seurakuntien kohdalla on se, että sydän on alkanut kylmenemään ja usko on alkanut kylmenemään. Mä haluan kysyä tänään, että miksi on käynyt niin. Efeson seurakunnan ehkä kaikkein tunnetuin raamatun kohta, mistä on tuhansia kertoja saarnattu, on tämä jae 4. Se minulla on sinua vastaan, että olet hylännyt ensirakkautesi. Ja mä sanon tänään, että kun ihminen alkaa hylkäämään ensirakkauden, kun ihminen alkaa hylkäämään itse ensirakkauden kohteen, eli Kristuksen, silloin ollaan hirvittävän vaarallisilla poluilla. Ja ensimmäinen asia on se, että tällaisen ensirakkauden voi hyljätä ainoastaan Kristuksen oma, ei koskaan jumalaton ihminen. Vain Jeesukseen uskova ja uskossa sisällä oleva ihminen voi hyljätä ensirakkauden.
Ja mä sanon tänään, että harvoin tämmöinen hylkääminen tapahtuu uskonelämän alkuvaiheessa. Siinä vaiheessa, kun ihminen tulee uskoon tai uusi seurakunta syntyy, niin hyvin usein tällainen uusi uskova tai uusi seurakunta, se on äärimmäisen täynnä Kristuksen rakkautta. Se huokuu siitä koko elämästä. On valtava hätä niistä ihmisistä, jotka ei tunne vielä Jeesusta. Seurakunta elää semmoista vahvaa kasvuvaihetta, evankelioimisen vaihetta. Ja se ensirakkaus on niin kuin todellinen siinä uudessa uskovassa ihmisessä tai uudessa seurakunnassa. Elikkä tämä hylkääminen hyvin harvoin tapahtuu uskon elämän alkuvaiheessa. Useimmin on kysymys pidempää uskossa olleesta tai vanhemmasta seurakunnasta. Efeson seurakunta tässä vaiheessa on noin 40-vuotias. Eli on eletty jo elämää. On käyty ne ensirakkauden vaiheet, on käyty ne kasvuvaiheet, on käyty ne kivuvaiheet. Ja sitten tulee jossain vaiheessa siihen seurakunnan elämään tai uskova elämään sellainen vaihe, että ei oikein tapahdu yhtään mitään. Kaikki hiljenee. Ja siinä vaiheessa on vaarana se, että me lähdetään hylkäämään ensirakkaus ja itse ensirakkauden kohde, eli Kristus. On selvä asia, että tämä ensirakkauden hylkääminen johtuu hyvin monesta eri syystä. Mutta mä otan tänään tässä saarnassa esille vain kaksi asiaa. Vain kaksi asiaa, mitkä johtaa siihen, että jo pitkään uskossa ollut ihminen tai vanhempi seurakunta alkaa hylkäämään ensirakkauden. Ensimmäinen löytyy toisen Timoteuskirjeen 4. luvun 10. jakeesta. Siellähän Paavali sanoo, että tähän maailmaan rakastuneena jätti minut Demas. Ja jos te katsotte taaksepäin Kolossalaiskirjeen 4. luvussa, siellä lääkäri Luukas ja Demas ja Paavali lähettävät terveisiä. Kaikki on hyvin. Demas on Luukaksen ja myös Paavalin työtoveri, mutta nyt puhutaan täällä Kolossalaiskirjeen 4. luvussa sellaisesta asiasta, että tähän maailmaan rakastuneena jätti minut Demas. Eli tämä kaveri on ollut uskossa jo pitemmän aikaa. Ja sitten tapahtuu jotain hänen elämässään, joku syy, mikä johtaa siihen, että tähän maailmaan, ja itse asiassa tämä Raamattu kansallekäännös sanoo, tähän nykyiseen maailmaan rakastuneena jätti minut Demas. Siis hän ei rakastunut siihen menneisyyteen, vaan siihen nykyiseen maailmaan. Ja sen seurauksena hän jättää Paavalin, ja itse asiassa hän jättää koko tämän Jumalan asian. On selvä asia, että tällainen maailman rakkaus ja maailman rakastuminen saa aikaan sen, että pikkuhiljaa meidän usko alkaa kylmenemään ja sydän alkaa kylmenemään. Se ei tapahdu niin kuin hetkessä. Se ei ole niin kuin sellainen yhtäkkinen asia, vaan se alkaa jostakin. Ja näitä syitä voi olla lukuisia. Ja yksi sellainen syy, joka nousee niin kuin ihan vahvasti niin kuin yli muiden, on se, että kun ollaan pitkään uskossa ja sitten jossain vaiheessa se ensirakkaus alkaa hiipumaan, ne lupaukset, joita on uskon elämän alkuvaiheessa saatu, profetian tai jonkun muun kautta, henkilökohtaisen viestin kautta, Jumalalla, Jumalan sanan kautta, eivät ole toteutuneet. Sitten tulee siellä seurakunnassa sellainen vaihe, että ei tapahdu mitään. Tulee sellainen hiljainen vaihe. Tulee sellainen vaikea vaihe, sellainen. Siellä voi olla monenlaisia erilaisia kähnäyksiä ja monenlaisia eri syitä näihin juttuihin. Ja nyt se, mitä Jumalan henki on mun sydämelleni puhunut nyt ja nämä kolme saarnaa on saanut, on sen, että tämä korona on täydellisesti sielun vihollisesta. Tällä ei ole mitään tekemistä Jumalan kanssa. Jos joku sanoo jotain muuta, niin se on hänen oma mielipiteensä. Jumala nimittäin ei koskaan erota meitä itsestään, ei ikinä. Jumala ei koskaan eristä meitä toinen toisistaan eikä itsestään. Tämähän virus tekee sen.
Sen tarkoitus on eristää meidät, sen perustarkoitus on pistää kirkon ovet kiinni, sen perustarkoitus on saada meidät pelkästään pelon alle, uhan alle, kuoleman pelon alle ja kaikkien tällaisten mahdollisten pelkojen alle. Ja se on onnistunut siinä erittäin hyvin. Sen takana on sielun vihollinen. Joo, kyllä mä ymmärrän sen, mä oon paljon uskovien kanssa jutellut, että monet uskovat sanoo, että tämä on paljon lähentänyt heitä Kristukseen. Joo, mutta eihän silloin se viruksen kanssa mitään tekemistä. Ei se saisi koskaan mennä tämä uskoelämä niin, että tulee joku merkillinen virus ja sen jälkeen me ollaan sitten polvillamme Jumala edessä. Eihän tämä homma on ihan pielessä silloin tämän kaiken keskellä. Tämä on täysin vihollisesta tämä asia. Ja toinen asia, joka nyt tällä hetkellä tuli viestinä meille seurakuntiin kaikille, viime perjantaina torstaina, niin vakavasti nyt jo joudutaan ruveta miettimään seurakunnissa, että me ei saada enää laulaa yhdessä ollenkaan pisaratartunnan takia. Ja nyt aletaan puhumaan maskipakoista ja tällaisista jutuista. Ihan oikeasti tilanne on se, että tällä ei ole Jumalan kanssa mitään tekemistä. Pitää käyttää maalaisjärkeä, toteuttaa ja totella näitä määrättyjä sääntöjä, se on totta. Mutta tämä vihollisen virus toimii aivan samalla tavalla. Se pyrkii saamaan meidät eristämään, se pyrkii eristämään meidät toinen toisistamme ja seurakunnista. Ja mä juttelin joku kerta sitten Paimenen kanssa tästä samasta asiasta, mutta mun viestini on niin kuin tänäänkin se, että mä joudun liian paljon tällä hetkellä tekemisiin sellaisten asioiden kanssa, että liian moni uskova on jäänyt pois seurakunnasta. Liian moni uskossa on sitten hyvällä mukana ollut tai huonolla tai jollakin muulla heikolla mukana ollut, niin niitä ei näy. Ja liian paljon mä kuulen tänä päivänä sitä ja näen sitä, että se usko on alkanut vaihtua maailman rakkauteen. Pelikoneet on paljon arvokkaampia ja se vanha maailman systeemi ja asiat on mennyt niin kuin monen kohdalla. Ja tämä ei ole oikein tämä asia. Oikeasti me ei saata periksi sielun viholliselle eikä tälle virukselle. Jumala tulee kyllä ravistelemaan nyt tämän päivän seurakuntia ihan oikeasti. Että ollaanko me niin kuin pikkuhiljaa lipsumassa siihen suuntaan, että tähän maailmaan rakastuneena jätti minut Deemas. Se tulee pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa aletaan hylkäämään jopa itse Kristusta. Ja tämä maailman rakastuminen ja maailman rakkaus, se saa uskon ja se saa sydämen kylmenemään. Toinen syy Kristuksen hylkäämiseen ja tähän ensirakkauden hylkäämiseen löytyy hebrealaiskirjeen 10. luvusta. Hebrealaiskirjeen 10. luvussa siellä sanotaan jakeesta 23 eteenpäin näin. Pysykäämme horjumatta toivon tunnustuksessa, sillä lupauksen antaja on uskollinen. Pitäkäämme huolta toiden toisistamme rohkaisuksi rakkauteen ja hyviin tekoihin. Älkäämme jättäkö yhteistä kokoontumistamme, niin kuin muutamien on tapana, vaan kehottakaamme toinen toisiamme entistäkin enemmän, kun näette tuon päivän lähestyvän. Aina silloin, kun sydän alkaa kylmenemään ja usko alkaa kylmenemään, sen yksi seuraus on se, että aletaan jäämään pois seurakunnasta. Ja tämä ei ole ainoastaan seurakunnan paimenen hätä, vaan tämä on Jumalan hätä. Mä jossain vaiheessa tätä saarnaa tuun osoittaa teille, että vihollinen kyllä täyttää sen paikan, joka on Jumalalle annettu. Tämä on tosi vakava juttu. Koska näiden vuosien aikana, jotka on saanut seurakunnan paimenina olla, niin ei kaikki ihmiset ole semmoisia vahvoja uskovia, että ne aina jaksaa ja ne aina pärjää. Ja olen nähnyt paljon semmoisia heikkouskoisia ja en uskalla itsekään sanoa omasta uskoelämästä, että se on niin kauhean vahvaa. Mulle ainakin ne viimeiset kuukaudet, kun ei ollut seurakuntaa, niin se oli kipeätä aikaa. En luopunut uskosta. Luin Jumalan sanaa ja rukoiltiin Annen kanssa ja paljon ihmisten kanssa oltiin tekemisissä. Mutta mulle seurakunta ei ole pakkopullaa, vaan seurakunta on mulle rakas paikka. Se on paikka, jossa mun elämä on muuttunut. Entinen narkomaani on muuttunut ja on tänään Jumalan pappi. Niin mä en halua antaa periksi sitä. Mutta mä joudun näkemään liian paljon sitä, kun sydän ja usko alkaa kylmenenä, niin jäädään pois seurakunnasta. Ja ne on kipeitä juttuja, kun näet tuolla kylällä tutun miehen tai tutun naisen ja ei ole moneen kuukauteen näkynyt. Ja näet selvästi ja huomaat selvästi,
että tilalle on alkanut pikkuhiljaa tulemaan toisenlaisia asioita. Vihollinen saa liian paljon saalista tällä hetkellä. Ja sen takia meillä pitäisi olla todellinen hätä. Ei Jumalan sana sano turhaa, että älkää me jättäkö yhteistä kokoontumista. Eli aletaan jäämään pois ja jopa hylätään tämä uskovien yhteys. Nyt joku sanoi, että jossakin voi sanoa, että no onko sillä nyt oikeasti mitään väliä. Korona eräs tuhoista on se, että osa ihmisistä on jäänyt pois seurakunnasta ja siitä yhteydestä, jonka Jumala on tarkoittanut. Jos Jumala ei olisi tarkoittanut seurakuntaa ja seurakuntayhteyttä, niin se lukisi tässä kirjassa. Mutta seurakunta on annettu mulle kasvupaikaksi. Palvelupaikaksi. Mutta se on annettu myös sellaisessa paikassa ihan oikeasti, kun mä palvelen Jumalaa seurakunnan keskellä. Niin se auttaa myös siinä, että se maailman rakkaus ei pääse hiipimään aina tänne sydämeen. Nämä on ihan todellisia asioita ja huomaa nyt tarkkaan tämä asia, mistä mä aloitin. On kysymys jo pitkään uskossa olleesta ihmisestä tai vanhemmasta seurakunnasta. Hyvin harvoin juuri uskoon tullut, ensirakkaudella täyttynyt, alkaa hylkäämään Kristuksen. Niitäkin on. Mutta tässä Raamatun kohdassa puhutaan vanhasta seurakunnasta, Efeson seurakunnasta, joka oli jo kymmeniä vuosia Jumalan valtakunnan työtä tehnyt. Eli kun tämä ensirakkauden hylkääminen alkaa ihmisen tämän seurakunnan kohdalla, sen seurauksena on sydämen ja uskon elämän kylmeneminen. En tiedä, onko täällä ketään sellaista uskovaa ihmistä, joka on ollut sillä niin sanotulla kylmällä paikalla. Se on hirveä paikka. Mä voin sanoa, että on ollut. Ja mä en halua yhtään mitä päiviä tapasi. Ei mikään ole hirveämpää uskoa elämässä, jos ei enää mikään tunnu mitään. Ei sana vaikuta, ei pyhä henki pääse koskettaa. Mä oon niin kuin sellainen puinen pökkelö, sellainen jäinen puinen pökkelö, joka ei tunne enää yhtään mitään. Mulla on toi oikea jalka haljennut aikanaan, kirkon ikkuna halkesi ja se katkasi semmoisen niin kuin tuolta pohjan lihaksen ja vaurioitti tosi pahasti sitä jalkaa. Ja sitten siinä tuli semmoinen hoitovirhe siihen jalkaan vielä kaiken lisäksi ja tällaiset haavaruusut. Siitä on nyt aikaa, mä olin Teuvalla silloin työntekijänä noin 20 vuotta. Ja just tänä viikonloppuna Annelle kerroin siitä, että nyt se on alkanut paheneen tuo jalka. Että mä en enää tunne sitä tuosta niin kuin, tuosta pohjalihaksesta alaspäin. En juurikaan, se on kuin sellainen kuollut sellainen niin kuin pökkelö. Mutta ainoa mitä mä tunnen, niin mä tunnen välillä sellaisia hirveitä sähköiskuja omaa varpaansa, kun siellä on vioittunut jotain hermoita. Mä en ole pyhä tässä asiassa, mutta mä sanon, että se on hyvä, että se vie sähköiskua lyö. Koska jos uskoelämä ei lyö enää edes sähköiskua, niin sitten me ollaan siinä pisteessä, josta Sardeen seurakunnasta sanotaan, että sinulla on nimi, että sinä elät, mutta sinä olet sisältä kuollut. Jumala arvahtako, että me ei koskaan jouduttaisi näin pitkälle tässä tilanteessa. Että me jouduttaisi siihen Sardeen elämän kaltaisuuteen. Että meillä on nimi, että me eletään. Mutta me ollaan sisältä kuolleita. Ja Sardeen seurakunnan ongelmahan oli se, että te tiedätte Jumalan sanasta, että se itse ei enää ymmärtänyt sitä. Se luuli, että silloin kaikki hyvin, mutta se oli sisältä oikeasti täysin kuollut. Ja nyt sanojana oli Jumala, ei ihminen. Eli kun tämä ensirakkauden hylkääminen alkaa, niin se johtaa siihen, että sydän ja uskoelämä alkaa kylmenemään. Ja nyt tullaan siihen, mitä mä sanoin. Ja on aivan varma asia, että se paikka, joka kerran kuuluu Herralle, ja se aika, joka kuuluu Herralle, tämä maailma ja sieluvihollinen täyttää sen. Ja huomio vanhemman uskovan ja vanhemman seurakunnan elämä. En tiedä, onko tässä nyt mitään syytä edes tämän sanomiseen. Luinpahan tuossa meidän paikallislehteen eilen ja siinä eräs paikallinen kirkkoherra iloitsi. Hän on tällainen joku rokkipappi, niin hän järjestää nyt siellä kirkossa kovat rokkijuhlat, siis täysin maallista musiikkia, jolla ei ole mitään tekemistä Jumalan kanssa. Ja se sanoi, että jos ihmiset haluaa lopussa, niin Hurrikaane soi täysillä siellä sen kaiken keskellä. Sitten hän järjestää siellä tällaisia tangojuhlia siellä ja tanssijuhlia siellä kirkossa ja muuten. Mun on ihan oikeasti pakko kysyä, vaikka mulla ei ole varaa tuomita, että onko sieltä Jumala jo hävinnyt kauan sitten pois?
Onko niin, että siellä ei ole Jumalalla enää mitään tekemistä? Kyllä me voidaan viihteellä pyöritellä näitä synagogia, mutta se ei vaikuta mitään iankaikkisuuteen eikä pelastukseen. Elikkä varmaa on, että maailma ja vihollinen se tarjoaa ja se täyttää sen paikan ja se täyttää sen ajan, joka Herralle on kerran annettu. Joskus meitä saarnaajia syytetään siitä, että aina kun teidän pitää puhua siitä rukouksesta, aina kun teidän pitää puhua siitä Jumalan sanasta. Mulle ei ole varaa jättää tätä Jumalan sanaa päivääkään pois. Se pitää mut tiellä. Eikä mulla ole kyllä varaa jättää sitä rukoustakaan. Siinä mielessä oli kiva taas puolen vuoden tauon jälkeen tulla tänne, vaikka me kierretään Annen kanssa aika paljon muuten, mutta automatkat on meille syvien keskusteluiden ja yhteisen rukouksen aikaa. Ja nytkin taas rukoiltiin ja rukoiltiin täällä seurakunnan rakkaasti puolesta. Ja lopuksi mä haluan sanoa sen saman asian, mitä Anne sanoi. Ei meillä ole mitään muuta tietä. Se, mitä sanotaan ilmestyskirjan toisessa luvussa ja jakeessa 5. Se on ainoa tie, jos me puhutaan näistä asioista. Ilmestyskirja toinen luku ja 5. Siellä sanotaan Efeson seurakunnalle näin. Mutta ennen sitä, nämä kolme ensimmäistä jaetta, jotka mä luin. Siellähän puhuttiin paljon hyvää Efesolle. Olette koetellut sellaisiakin ihmisiä, jotka sanoo itseänsä apostoliksi eikä edes ole. Te olette tehneet paljon hyvää. Olitte tehneet, siis taistelleet, nähneet vaivaa. Ja täällä sanottiin, sinulla on kestävyyttä ja paljon olet kärsinyt minun nimeni tähden, etkä ole väsynyt. Mutta. Se on tämä Jumalan sana mutta. Alku oli hyvä, pitkä oli jaksettu, mutta sitten oli väsymys hiipunut seurakuntaa. Ja oli päässyt maailman rakkaus sinne sisälle. Ja ensirakkaus oli hylätty. Mutta Jumalan armo on se, että hän antaa meille aina mahdollisuuden paluuseen. Jae 5. Muista siis, mistä olet langennut. Tee parannus ja tee niitä ensimmäisiä tekoja. Mutta jos et tee parannusta, minä tulen luoksesi ja siirrän lampujalkasi paikaltaan. Tee niitä ensimmäisiä tekoja. Tiedä, kuuluuko tämä teidän pappi tähän lojoukkoon, mutta mä oon huomannut itsessäni aina välillä, että aina kun tulee sellaisena justiin uskoon tullut, just puhuttiin yhdestä romaniveljestä, tuossa hän on nyt kovasti innokas ja esittää niin paljon kysymyksiä, että mun meinaa välillä niin kuin tukka nousta pystyyn. Ja sitten se hätistelee koko ajan kaiken maailman evankelioimiseen ja pitäisi tehdä tätä. Ja uskaltaa olla papinkin kanssa jopa eri mieltä asioista ja papin saarnoista ei ole ihan täysin samaa mieltä. Hän on Jumalan sanasta katsonut, että asialla on myös niin kuin tämä palvi, mutta kun täällä sanotaan näitä, tehkää ensimmäisiä tekoja, niin me tällaiset vanhat ristityt, mehän sanotaan, että kyllähän se into on hyvä, mutta kyllä sitä taitoakin tarvitaan sitten. Mutta jos se into puuttuu ja on taito jäljellä, niin ei tehdä enää yhtään mitään. Tarvitaan intoa ja tarvitaan taitoa ja aina siellä, missä rapataan, niin se vähän roiskuu. Mutta ihan oikeasti kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä mä kuulun kanssa siihen joukkoon, että kyllä herätys pitäisi tulla tänne oman puseroalle. Kyllä mä täällä pöntössä osaan olla, mutta just tällaiset nuoreen uskoon tulluvat, niin kuin sekin veli on, joka siellä hätistelee mua kaiken maailman tekstiviestien, Facebook-viestien ja seurakunnassa, kun se tulee, niin se on heti saman tien siinä iholla. Ja olisiko sulla kuule muutama hetki aikaa? Keskustellaanko tästä? Miltä susta kuulostaa tämmöinen? Ajattelin, kun tämmöinen nuori innokas uskova alkaa puhua jostain evankelioinnista ja siitä, että pitäisi olla kuulettu jo kadulla ja teillä. Ja itsellä rupeaa jo kahvihammasta kolottaa siinä vaiheessa, että kyllä sitä intoa tarvitaan, mutta tarvitaan myös taitoa näissä kaikissa. Mutta ainoa tie, täällä sanottiin ensirakkauden ja itsensä hylkääminen, se on kaikkein lankeamisen kaikkein vaarallisin aste. Kun lähdetään hylkäämään itse Kristus. Ja Raamatun mukaan ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin koko sydäminen parannuksen teko. Ja se on henkilökohtainen parannuksen teko. Mutta toinen parannuksen teko, johon Raamattu selvästi viittaa alusta loppuun asti, on seurakunnan yhteinen parannuksen teko. Se on ihan tosi asia. Se lähtee sieltä omasta sydämestä, mutta se lähtee myös seurakunnasta. Rukoillaan tässä yhdessä. Haluatko Anne tulla rukoilemaan kanssa tänne?
Kiitos Herra siitä, että sä oot vienyt tänään meidät aika niin kuin vakavien, mutta äärimmäisen tärkeiden asioiden äärelle. Ja Herra, me halutaan viipyä sun kasvojen edessä tässä hetkessä. Ja oikein pyytää, Herra, puhu sinä meille. Puhu Pyhän Henkesi kautta. Nosta meidän sydämiin asioita, ajatuksia. Herra, puhdista meitä. Anna meille, Jeesus, rakas meidän synnit anteeksi. Puhdista, Herra, verelläsi. Täytä meitä, Herra, Pyhällä Hengelläsi. Paranna meitä, Herra. Ja anna meille voimaa parannuksen tekoon. Kiitos, Jeesus, siitä, että sä haluat oikeasti nostaa meidän päämme. Nostaa meidän päämme jälleen katsomaan sinua. Kiitos, Herra, siitä, että haluat jokaista täällä henkilökohtaisesti koskettaa ja vahvistaa. Jos täällä on joitakin, jotka sairastaa, niin Herra, sinä olet voimallinen myöskin parantamaan. Edelleen tänäkin päivänä, Herra, sinä parannat sairaita. Jos jollakin on murhetta, huolia, ihmissuhdeongelmia, niin kiitos Herra, että saadaan nämäkin kaikki sulle tuoda ja jättää. Kiitos Jeesus, että sä näet nämä erikokoiset taakat, mitä täällä tänään on ihmisten sydämissä. Ja Herra, me halutaan jättää nekin sun ristin juurelle. Pyytää Herra sinun apuasi. Herra, sinä oot kaikki valtias. Kiitos Herra siitä sellaisesta levollisuudesta ja rauhasta, joka tänne seurakuntatilaan on laskeutunut. Tässä on sellainen pyhyyden tuntu ja sellainen kiirettömyyden tuntu. Täällä olet Herra sinä itse paikalla. Ja Herra, kiitos siitä, että sinä haluat niin kuin meidän sydämiä puhutella. Ei välttämättä tällä kertaa niin, että täältä tulee jotain valtavia sanomia, profetioita, vaan itse kullekin henkilökohtaisesti Pyhän Henkesi kautta avaa Herra meidän sydämiä kuulemaan. Avaa meidän hengelliset korvamme kuulemaan, Herra, sinun ääntäsi. Kiitos Jeesus siitä, että sinä viet eteenpäin, viet tätä seurakuntaa ja viet jokaista meitä.